Ja tervetuloa tähän ihanan aamuaurinkoiseen Italian leirintäparatiisiin, jos näin voidaan sanoa. Tänään meillä on pakkaseen unohtuneet Torboli mehut maistissa. Made in Italy. Mitäs mehuja meillä täällä oikein on? Siinä on kahvi, vadelma, pistaasi, meloni ja sitruuna. Maistetaan nyt. Aloitetaan tutusta ja turvallisesta kahvista. Tämähän on tosiaan ihavaa mehua, joten kaikki on kunnossa siltä osin. Se kävi kyllä tämmönen hazardi-accidentti. Pakkasessa on 22 ja tää mehu ei näköjään kestä yhtään pakkasta. Tästä tuli vähän tämmönen... Estu ulos sieltä. Vai tuleeko? Joo. Ei nyt ehkä ihan parasta kahvi ligueria niin kuin sanotaan. Mutta eikö noi uralimokkakin ole kahvilikööriin? Ne laittaa maitoon sitä, niin se on varmaan hyvä. Joo, tää testi jää nyt tähän tältä osin. Maistellaan sitten, jos on muu paremmin. Nyt lähdetään kattoo, mihin ne lapset hävisi. No niin, nyt voidaan aloittaa sitten toi lasten metsästys. Aika pilvistä, mutta kyllä tuo aurinko polttelee, kyllä voi luoja. Katsotaan, mitä me viimeisenä päivänä keksitään. Huomenna olisi lähtö mahdollisesti kohti Innsbruckia ja mä en ole valinnut vielä mikä alppitie mennä, että kaikki on, tuntuu olevan enempi vähempi kielletty asuntovaunun kanssa, mutta riskejähän on elämässä otettava. Vai mitä, rouva? Näin on. Te ei tiedä minkä tien varteen auto kyykähtää, mutta se on sitten vasta sen ajan ongelma. Tosiaan kun toi myräkkä oli silloin pari päivää sitten siellä Alppivuoristossa, niin me tultiin tänne Välimeren rantaan, mutta Kardajärvihän on kovasti suosittu aluetta ja Milano, niin siellä on tullut vissiin ihan tommosia golfpallon kokoisia rakeita tämän myräkän johdosta ja se kuulosti aika hurjalta ja näytti hurjalta, että siellä oli autot saanut uuden ulja pallomuodon ja sitten lasit paskaksi. Et jos se pitää yhtään paikkansa, niin kyllä on hyvä, että tultiin tänne Välimeren rantaan. Toivotaan, että se myrsky ei jatku siellä. Täällä on jo kello 11.22, niin täällä on partyt käynnissä. Juodaan jo samppania pullosta luonnollisesti tähän aikaan päivästä. Katsotaan mitä missä ne lapset luuraa. Ensimmäiset näköhavainnot on. Eikä ne vaan jätskillä voi olla hyvänen aika. Mennään katsomaan. Ei kai vaan. Kuka nyt jätskillä keskellä kirkasta päivää kävisi? Mitä? Mitä? Te lähetitte kuvia letuista ja nyt teillä on jäätelöt. Mitä tapahtui? Huhhuh. Onko edes hyvää? No totta kai. Mä säästän tän kuluvan jätän. Et säästä. Meillä ei kerätä roskia kotiin. Mitä kekellä on tää pallo? Missä juomassa? Maistaa. Keke, hei, tiesit sä, että noi on kylpypalloja. Ei niitä kuulu juona. Ei. Niin mitä sanoitte? Tää on hyvää lomailua, kun me ollaan täällä ja lapset istuu tuolla. Täällä rauhassa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Järkytyksekseni huomaan, että tässä on niinku kanaa, ranskalaisia sitruunoja, ketsuppia. Miten tää voi olla taas mahdollista? Me ollaan Italiassa. Saara, kerroppa meille, miten voi olla, että jätskibaarista sai pinkkiä puuroa? No. Et tiedä. Ja nyt tosiaan mä oon suorastaan järkyttynyt. Täällä on niinku ketsuppia ranskalaisten kanssa.
Ja majoneesi. Majoneesi mä ymmärrän, mutta ketsuppia. Miten tää voi olla? Me ollaan Italiassa. Huhhuh. Miten tää voi olla ranskalaista? Niinpä. Kun mulla on kuitenkin vaan Italiassa. No niin, ja sitten otetaan test drive number 2 mojito. Baarimikko vaihtunut, on viinan määrä vähentynyt. Miten voi olla? Ja niin kun seurue on puolittunut, niin siitä se varmaan johtuu. No niin, mojitot nautittu luonnollisesti aamupalaksi, niin kuin Italiassa on tapana. Cappuccino ei saanut enää tähän, ja mansikkapuuro. Cappuccino ei tähän aikaan saanut, niin hyvänä kakkosena tulee aina toi mojito. Mitäs täällä katsotaan? Emokaloja. Nemokala. No niin. Hei, sit lähdetään uima-altaalle. Onko sulla villoja niskassa? Back to 80s. Tiedätkö mitä? Mä voin tehdä se. Mä oon hyvä. Mä oon vanha parturi. Ei todella. Kyllä. Mä haluan pappa sellaisen kauniin lehtin tai sellaisen... Elsa-leti. Ai sateenkaariletti. Kyllä. No niin. No niin, sinne ne jäi parturoimaan itteensä. Hei, otetaan. Me lähdetään mihin, Saara? No niin, lähdetään kattoo uima-allasta. Oikoreitti on kuulemma menossa. Tänään näyttää rannalla liehuva vihreä lippu, eli tänään on hyvä hetki mennä myös rannalle. Toivotaan, että se ei ylly, kun täällä luonnollisesti sijastaa noudatetaan, niin kello 13 menee altaat kiinni. Mennään eka altaalle ja sit rantsulle. Täällä on ensimmäinen hurja vesipeto. Mä oon kautta mitä soppaa sä oot tehnyt. Onko se herkkusoppaa? Jaa. No niin. Lähdetäänkö me uimaan? Jaa. No niin, ja uima-altaalta siirretty rannalle. Täällä on kaivuutyöt taas käynnissä ja täytellään pipsapossuämpäriä. Edelleen on vihreät liput salassa. Eli homma bueno niin sanotusti. Vai mitä, Saara? Täällä on paikallinen Ella tiskaamassa simpukoita vesihana alla. Komea on päivä tänäänkin. Onneksi ei ihan pilvettömältä taivaalta paista. Muuten voisi olla jopa kuuma. Ja sitten meillä on tässä tämmönen, täällä on operaatio kaatumisen paikkaus meneillään. Mutta tässä on meidän katsojille hieno matkamalli-imuri. Katsotaan miten se toimii. Tää puhaltaa niin pirusti ja kyllä, näyttää imevä. Tää ei ole vielä naimisiin asti päässyt. Pitää eka kerätä nää roskat, niin kyllä, hyvin toimii. Katsotaan. Se kerää ne niinku tonne. Ja sit ilmeisesti toi pitäisi avata, niin ne saa tiputeltua pois sieltä. 30 €. Ei huono, ei huono. Ja tää toimii myös puhalluksena. Kyllä, hyvin toimi. Ainakin auton pikkusiivouksessa. Tuolta otetaan toi suodati pois ja siellä on, siellä on läppä, ettei mennään sisään, mutta ei tuu ulos. Tuo läppä lähtee irti ja sitten on roskasäiliö siinä. Sen saa sitten tyhjättyä. Oikein hyvä. Tähän on monta erilaista päätä ja niinku Elektra. Muistaakseni Powerista ostettu. Oikein hienosti. Pelittävä vehjä. Aamulla ei kahvimehu päässyt oikeuksiinsa, niin kokeillaan sitä, että sitten jotain muuta, vaikka pistaasi. Ella. Onko polvi kunnossa? Saanko mä noista pulloon? Ehkä. Koska mä haluan laittaa mun yksi rysme. Tämmönen avaimen minä tekin. Okei. No niin. Maistetaan vaikka pistaasia. Ei pistä.
Sä voit kuvata iskeä. Hyi, kamala. Ei oo ehkä ihan mun juttu tämän. Nää mehut. Selvä. Ja sitten keksitään jotain muuta käyttöä näille puteleille. Ja sit lähdetään tutustumaan paikalliseen Rovintolaan Ristorante. Katsotaanko siellä tilaa vielä meille. Täällä on vielä vihreät liput Salossa. Eli rantakeli on kohdillaan. Katsotaan mitä me löydetään. Tilaukset tehty ja Kekelle ne toi tämmösen chili-oliiviöljypullon juotavaksi. Tää on vähän enemmän vähempi jokaisella naamapalanen vai? Mulla ihan punainen naama. Se on rankkaa tää etelällä. No sulla ei oo onneksi. Sulla on vähän punaiset posket. Saa nähdä miten tässä käy, ketä on palannut ja ketä ei. Mulla ainakin olkapäitä polttelee siihen malliin. Ensimmäiset herkut tuli pöytään. Keke herkkupatonki ja mamsellin tousti. Ai että, hyvältä näyttää Keke. Jo Italiassa kun ollaan, niin ainahan pitää pizzaa maistaa. No niin, ja ässät vetää makumatkalle maailman ympäri, niin pitäisi joka maa nuketit ja ranskalaiset kokeilla luonnollisesti. Vai mitä Keke? Keke on päässyt jo yli siitiästä ja ehkä Ellakin. Eikö se ole pääasia, että tulee vatsa täyteen? Ella katot, ettei ketään heitä. Niin, miltä ne nyt maistuu ne italialaiset, ranskalaiset ja nuketit? Hyvältä, oli vaan liian vähän. Aha. No miltä Saaran mielestä? Makumatkalle Italiaan, ranskikset ja nuketit. Peukalo. No niin, nyt on vuorossa Volvo Airlinesin Pappas Tour Tournament kilpailu menossa. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä. En mä tiedä. Hyvältä. Hämmentyneeltä. Miltä nyt tuntuu? No niin, lähdetään tutkimaan, mikä on päivän kilpailulaji. Ihan luonnollisesti, ei tennistä, ei tänään pelata. Ei me koristakaan pelata. Mä saan pelaa sitä. Ai mitä se on? Jaha. En kerro, näette sitten. No niin, haluamme lähestyä Kulta-aarretta. Katsotaan, onko se edes auki. Mutta täällähän tämä on. Golf. Golf. Mennään kattoo. Miten me ollaan? Täällä on pyörähuoltovälineet. No niin. No niin. Tänään on meidän Tour-tournamentti. Täällä on virallinen pisteenlaskija. Tänään on vuorossa siis Dino-golfia. Ette olisi ikinä arvannut. Ja nyt tehdään silleen, että aloitetaan miehet ensin ja naiset tulee sitten perässä. Niin tästä se lähtee. Ykkönen. Tästä tulee muuten pitkä ilta. Mutta miltä nyt tuntuu? Onko oma laji? Ei. Mitä? Dino-golfi, kato. Täällä on tyyli on vapaa ja pallo hakeutuu. Nyt menee melkein hole in one. En halua pelata. Mitä? Tämähän on kaikkein paras peli, hyvänen aika. Melkein tuli hole in one. Lähellä menti. No niin, sitten Kikko näyttää. Ja sieltä tulee niinku ammattilaisena melkein hole in one. No niin, sitten on äitin vuoro. Katsotaan miten punapäät pärjää tässä lajissa. No niin. Ja sinne menee. Kato. Ei ihan. Lähellä käytiin, mutta... Ei. Laita takaisin se. Joo, ei saa ottaa palloa. Noniin. Sitten arvo tuomarin virkaa voit hetken hoitaa. Noniin. Sitten katsotaan mitä vanha puttari hoitaa tähän hommaan. Sitten noin. Kaikki tai ei mitään.
No niin. Ei, Saara, ei. Nyt on Keken vuoro. Se meni sinne kakkosella. Muistaaks kaikki omat värit? Mä ottaa mun jo. Sitten on, kenen vuoro sitten oli? Ellan vuoro. Tuu Sella puttaan, niin. Eikö? No mutta tää on vähän niinku leikkiä. Tää on Dino Golfi. No niin. No niin, Keke, mikä meillä on pistetilanne? Onks pojat johossa? Joo. Kyllä, kyllä. Mites tytöt on pärjänne? Häh? Tällä tyylillä voi olla... Hei. Saara No on niin. 4. Sitten on... Tuut sä Ella lyömään? Hän leikkii dinosaurusta, eli ei tule. No, pappa voi tuurata sen verran. No niin, Saanal tuli 4. Joo. No niin. Sitten Ellan vuoro. Pappa voi puttaa Ella. Näytetään tytöille, miten tää homma toimii. Väistäs vähän. No Mikkeke, nyt puhallat sitten oikein päin. No niin, sieltä kato. Ammattilainen. No niin, Saara, tuus 4. puttaa. Joo, Ellalla oli 4. Saarallakin oli 4. No niin, sit siirrytään seuraavaan haasteeseen. Rata numero 2 on varmaan tässä. No niin. Ei minä. Elias aloittaa ammattiputtarina. Katsotaan miten käy. Täällä on tää mutka. Oi ja ihan perseelle. Keke, nyt vähän täytyy tarkistaa puttikättä. No niin, sit Saara näyttää. Ai. Ei tää nyt. Ei tää nyt. No sä voit olla seuraavaksi, ei oo väliä. Kaikki lyö. No niin, kato. Ja nyt tulee vielä hole in one. Ei ihan, aika lähellä käytiin. No niin. Nyt katsotaan vetääks äiti ykkösellä sisään. No niin. Oi, ja kato, aika lähelle menti. No niin, se on sit papan puttivuoro taas. Haluuko Ella? Keke, ota varatuomarina, niin saat. Hei, sit täällä on Ellankin. No niin. Oho. Ei. Se oli harjoitus. No nyt on sit mun vuoro. No niin. Mitä? Ei Eihän tohon voi vittu kukaan osua. Hyvänen aika. Minä. No niin, Keke. Missä se yksi maila on tuo? Keke. Ella, käykö sä hakee sen sun mailan? No niin, sitten on tyttöjen vuoro. Katsotaan miten käy. Olipa teräviä kasveja. Kakkosella. Nyt Keke on hei. Skarpattava. Kato, äiti vetää ohi. Äiti vetää ohi. Kato! Hei, ois pitänyt olla puttimaila aivan selvästi. No niin, pistetilastoihin Saanalle 2 tänne. No niin. Sitten on Saaran vuoro. Eihän. Eikö? Eikö löikö? Mun vuoro taas. Eiks Keke lyö? Näin. No niin. Hei, ota noin. Varatuomarina. Kyllä mä voin löydä. Mut hei, eka on Ella ja sit on pappa. Ja sit sä osoittaa. Tossa oli papan pallo. Voi vittu. Missä se oli tossa? Nyt hiljaa. Tässä menee hetki. Kato. No niin, ja hole in one tulee sieltä. Ei ihan, mutta aika lähellä. Aika lähellä. No niin. Katsotaan miten kauan tässä menee vielä. No niin, sit tullaan seuraavalle haasteelliselle radalle. Tää on vähän tämmönen kaareva ja täällä on mahdollista päästä kukkapuskaan. Ja täällä on vähän pelottavia dinoja. No niin, ei muuta kuin anna mennä. Oi vittu, oota mä tuun pois tieltä. Tää näytti sen verran kovat golfarilta, että lähtöpisteeseen päästiin. No katsotaan miten meille tässä käy.
On harrastettu hole in one. Ensimmäinen laatua. Onneksi me sovittiin, että voittaja tarjoaa kakkukahvit läheisessä kahvilassa. Noniin. Ellan pallo on täällä mun taskussa. Ellan tikku on tuolla saunan vieressä. Noniin. Ja Ella, älä mene sinne alustolle. Tuu täältä. Ja lyö palloa, ole hyvä. Tyyli on vapaa. Sit se tekee. Mut pitää muistaa, että tää ei oo kuitenkaan biljardia. Aika hyvä, aika hyvä. No niin, ja sitten Keke. Assistentti numero 2. Sitten katsotaan. No niin. Saaks mennä tuosta suorempaa reittiä? Ei. Oho. Katsotaan miten käy, Onko hole in one? Oi! Tää oli helppo rata, hei. Noniin. Mä sanoin, että... Noniin. Hyvä kikko. Voittajan on helppo hymyillä taas. Noniin. Meneekö? No Keke! Sulla oli vähän liikaa vauhtia. Ei huono. Otetaan ne meidän oma tulos sieltä. Ei huono. Näin se menee. Seuraavaksi onkin sitten tämmönen vähän hurjempi kaarerata. Tässäkin voi jopa voittaa laakista tai päätyy ulos. No niin. Vähän hakuses vielä toi lyöntilinja. Pienimmät ei nauti nyt tästä lajista. Niin, seuraava rata on sitten tämmönen kiviesteinen. Ja tässäkin on vähän kaarrasta. No niin Keke, anna palaa. Katsotaan miten käy. Mihin se meni? Ei lähtenyt vielä, se oli harjoituslyönti. Hei! Odota! Mä tuun pois täältä. No niin, oi, kato. Melkein. Ei huono. Sitten on seuraava. No niin, katsotaan miten käy. Kato, ui. Melkein. Aika hyvä Saara oli. Sitten Saana näyttää. Saana näyttää mitä se tehdään. No niin, sieltä lähtee kurvipallo. Ei ihan, aika lähellä. Sitten punapää näyttää miten liekkitukkadiiva painaa menee. Ja siellä menee pallo. Oi, joo, ohi meni. Ei se mitään, pappa voi näyttää omat hole in one -taitonsa. Mä veikkaan, että mä lyön ton kiven kumoon, mutta ei se mitään. Noin se sinne menee ja melkein ykkösellä sisään. No niin, katsotaan miten käy. Ja nyt on seuraavaan tämmönen talorata. Keskimmäisesti ilmeisesti pääsee sisään ja toiselle puolelle. No niin Keke, anna palaa. Oho, se oli harjoituslyönti. Oh. Keke, se on se reikä on täällä alhaalla. Ei tarvi mennä ikkunasta sisään. No niin, sit Saara. Kato sinne sujahti ja tuleeko sieltä tuli? Saara, aika hyvä oli kyllä. Entä mä? Se hyppää. No ei siellä ole ikkunaa, mihin piti osua. Niin, mutta jo toi, se olisi ollut Noniin, käytävä. sit Saana. Oho. Saana, tää ei ollut mikään offroad-kilpailu. Sitten tuli hylky melkein niinku suora. Noniin, sitten äiti. Anna palaa. Noniin. Suut kiinni. Kato, sinne meni. Ja meneekö ykkösellä pesää? Ei mennyt ihan. Noniin, sitten arvon kuvausassistentti. Putsataan, kaivetaan taas tää magneettipallo täältä taskusta. Ja katsotaan miten käy. Oho, kato, se meni sinne. Toi on nyt vaikee kyllä. Se jäi sinne. Älä koske. No niin, anna palaa. Tule pois. Tässä on hole in one -rata, mutta se tipahtaakin tonne. Tää on tää kukkahattu tätien rata, et Keke, me ei välttämättä pärjätä tässä. No
No niin. Anna palaa. Oi. Ja takaisin tulee. Ihan niinku taksi. Mennään kaljalle ja tulee takaisin. No niin. Aika hyvä. Se liikkuu. Aika lailla. Katsotaan miten. Tästä ei saa sit pisteitä. Mitäs saadaan? No niin. Ai eikä. Ei saa. Katsokpa minä. Eikä saa. Oi. Kato, kyllä kannatti. Toi voidaan laskea puolikkaaksi iskälle. Oi, kato. Kato, sinne meni. Miten kävikään? Se oli se purista perseellä kummeli sanonta. Kyllä piti aika hyvin kutinsa, vai mitä on rouva mieltä? Joo. No niin, hyvä. Siinä ne on vierekkäin. Siinä ne on. No niin. Voi. Ja täällä on meidän uskollinen Ella-koiran kantaja puuhissaan. Ja näin tämä tunteita kuumottava kierros numero 12 alkaa. Nyt pitää päästä reiästä läpi. Siinä pitää olla vähän vauhtia ja sieltä suoraan reikää. Vai otetaanko tää lyönti niin kuin lentolisko? No niin. Keke näyttää mallia. Sopivasti vauhtia. Harjoituslyönti. Ja sitten, oi! Melkein. Saara. Onks tässä riski? Onko? Mene sinne. Se ketä lyö kameran rikki, niin saa piiskaa. No niin. Onko sä lyönyt vielä? Kun nyt on Saana vuoro. No niin, Saana. Ei kyllä näin. No ei mennytkään. Siinä olit ihan oikees. Mä oon aina oikees. Hei bro. No niin. Ei. Miksi te lyötte ohi? Se pitää lyödä tuohon keskiränni. No niin. No, odotanko mä näytän? No niin. Näytän niille. Ja voittajana on helppo hymyillä taas. Ei ihan hole vaan, mut melkein. Sieltä se lähtee. Niin, ja viimeinen rata lähdössä liikenteeseen. 2 eri paikkaa, mistä voi ampua. Anna palaa, Keke. Hylätty. Ei alkanut helposti. No niin. Saara. Melkein meni. Saana. Melkein. No niin. Äiti. Ei vielä. Ella, väistä. No niin. Miksi sun pitää tästä mennä? No niin, äiti näyttää. Saara, älä mene kameran eteen. Ei se salamakaasu asu 2 kertaa samaan paikkaan. No niin, sitten. Ei vittu, just riitti vauhti. Ja ykkösellä sisään. Tuttuun tyyliin. Täällä siis laittelee noita laskuja. No niin, ja tällä kertaa meidän pistetuloksessa kävi sillä tavalla, että pronssisijalle pääsi Saana. Ja hopeapalkinnon, eli niin sanotusti hopeahan hävitään, niin meni tällä kertaa rouva Kolhinnojalle. Ja ykköspalkinto eli kultapokaali luonnollisesti papalle.
Kiitos kaikille osallistumisesta. Häviäjä tarjoaa kakkukahvit ja täällä kun katsoo, niin Elias, sulle ei hyvin mene. Joo, kun se on Ella on hylätty. Mutta joo, tällä mennään. palkitse. No niin, saadaan täydellinen turistikokemus ennen huomisen menon jatkuu, niin ollaan vielä tämmönen pikkujuna, ihan klassikko Etelänmaissa. Vai mitä sanoo Keke? Ja. Ai. Tukeva turistikokemus on saanut nyt alkuunsa. Konduktööri hyppäs rattiin ja nyt lähetään. Se vähän niinku tju. Ai että, täällä on oikein juna-äänet. Nyt on kyllä tukeva turistikokemus. Camping train. No se talles kanssa. No niin, miltä nyt tuntuu tämä tukeva turistikokemus? Hyvältä. Mitä Saara on mieltä? Ai. Kyllä on hienoa tää turistinaulo. Ai. Nyt mennään vähän niinku meidän leiripaikan ohi, että ollaan niinku tutulla seudulla. Kotikulmilla toisin sanoen. Ei nyt voi olla näin. Niin nyt pitää sit vilkuttaa näillä. Niin nyt pitää vilkuttaa eri ihmisille tietenkin. Saada niinku, hei, onpa tutun näkö, onpa hyvän näköinen yhdistelmä. Ai että, kukaan noin komealla asuntovaunulla liikenteessä. No niin, täällä tosiaan Hello. pitää vilkutella, kuuluu tuo paikalliseen tyyliin. Ne vaihtuu varmaan joka kerta. Täällä on näitä mobile homesia. Pienistä väleistä tää juna kyllä taittuu. Ei tässä on pystyä saa. No että pystyy antaa läpi. Siellä on iltaohjelma menossa. Ne näyttää niitä sormia. Ne näyttää kuinka isot timat on. Mä olisin näin. No niin, Saana. Ootko valmis? Mä tulen. En kuvaakaan. Keke, huudatko sä? Jaa. Mä voin. Mä en usko. Joo, mä lupaan. Uskon vaan. Uskon. No niin, pikkurilli lupaus. Haetaanko kirves kontista jo? No niin. Saana, valmiina. En mä halua. 3. Valmistautukaa. Eikö mä teen sen käsin? Siellä on iltaohjelma menossa. Ella. Ella. No. Six, seven! Tää Saana päätyi just koko maailman nähtäville. Kyllä. Ei! Siellä on tosiaan uima-allasosasto ja liukumäet. Voi jumaliste.
Anna, nyt kaikilla on video. Niin, Saara, miksi toi tytöt oli tälleen? Ja mäkin tein sen. Mut hei! Missä? Halo! Pitäis mua... Tiukat ne on kyllä asuntovaunun paikat täälläkin. Halo! Hei. Pitää kuulla tänne. Äiti, kato tätä erilaisuutta. Kato tällaiset päiviä. Mullakin on tommoset. Mä teen pian päin. Täällä on vissiin kausipaikkoa, kun näissä on auto huputettu. Painot. Mitä Mä en nois täällä enemmän. Ai. Varmaan. Ai. No. Hei, kato kuinka shiny on. Ja nää on vissiin, mutta ei nää oo niin isoja paikkoja, ei. Tosi isoja jo. Nää. No niin, ja satamaa saavutaan. Chuu chuu. Oi, sieltä tuli. Oi. Ai että. Kyllä nyt on niinku semmonen fiilis, että ihan kuin olisi turisti. No niin. Nyt mennään. Oi. Tosiaan tämmönen masina. Tää on. Ei vitsi. No niin. Leikkipaikka. Ja sitten pienet iltaleikit. Täällä on vähän erilainen tää leikkipaikka. Ilmeisesti sisäpuolelta kiivetään liukumäki. Kelpo. No niin, Keke. Anna palaa. Ei vaikuttanut liukumäeltä. Sieltä tuli toinen perässä. Reilu peli on perseestä. No niin, lähdetäänkö kattoo iltaohjelmaa? Joo. No niin, Ella. Lähdetään kattoo, mitä sieltä löytyy. No niin, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tää päivä loppuu. Me lähdetään innokkaimpien lasten kanssa syömään iltapalaa ja nukkumaan ja huomenna katsotaan mihin päin lähdetään. Lähdetäänkö katsoa, että pitikö ne raekuurot kuvat paikkaansa Kardanjärvellä, niin sitä ei voi tietää. Mutta huomenna jatketaan. Pitikää vielä kyllä tämmönen hakea. Rouva on sitä mieltä, että mä oon jotenkin punainen. Mä kyllä itse tunnista tätä punaisuutta. Ai. Ensi vuonna muistais käyttää aurinkovoidetta ennen kuin menee rannalle.